Hyvää päivää Inderes TV:n katsojat. Puhun tällä videolla ekonomisti Marianne Palmun kanssa rahapolitiikasta, sillä Yhdysvaltain Jackson Holein virtuaalisesti ovat kokoontuneet keskuspankkiirit ja koko tapahtuman keskeisin teema on tänä vuonna se, millaista rahapolitiikkaa Yhdysvaltain keskuspankki aikoo harjoittaa ja millaisella ohjenuoralla tulevaisuudessa. Marianne, Fedin pääjohtaja Jerome Powell piti aiheesta puheen eilen, niin mitä hän oikein kertoi? Joo, Jerome Powell toi ison boolimaljan pöytään. Keskuspankki päivitti siis inflaatio- ja työllisyystavoitteitaan. Ehkä tärkein fokus oli siinä inflaatiotavoitteessa, ja nyt uudessa tavoitteessa niin keskuspankki on entistä joustavampi sen inflaation suhteen. Eli jos meillä on pitkän matalan inflaation kausi, niin kuin meillä on nyt ollut tässä viime vuosina, niin sen vastapainoksi keskuspankki hyväksyy sitten taas korkeamman inflaation kauden, kunhan inflaatio on siinä 2% tuntumassa yli ajan. Eli keskuspankki ei toisin sanoen välitä inflaatiopiikeistä, vaan voi jatkaa elvytystään niistä huolimatta. Toiseksi keskuspankki muokkasi työllisyystavoitettaan ja aikoo muun muassa kiinnittää entistä enemmän huomiota matalapalkka-alojen työllisyyteen. Näitä perusteita, minkä takia tämä strategia nyt viedään ja nämä tavoitteet tähän uuteen suuntaan, oli muutamia. Ja jos nyt oikein löysin sieltä puheesta eilen, kun sitä lueskelin, niin tämmöiset asiat nousi ainakin omalla itselläni pintaan. Eli keskuspankin käsitys yleisesti tuosta Yhdysvaltain talouskasvusta, ikään kuin normaalista talouskasvusta, on laskenut 10 vuodessa tosi radikaalisti, eli noin 2,5% alle 2. Toki tämä niin kuin prosenttiyksikön on erittäin pieni muutos, mutta talouskuvan kannalta se on tosi merkittävä. Toisaalta se, että yleinen korkotaso, se on tullut alaspäin, mutta samaan aikaan on tullut myös niin sanottu neutraali korkotaso, eli se, että onko rahapolitiikka kiristävää vai onko se elvyttävää? Aikaisemmin keskuspankkirit näkivät Yhdysvalloissa, että rahapolitiikka olisi normaalilla tasolla, ei elvytä eikä kiristä, niin siellä yli 4% olisi ohjauskorko, mutta nyt puhutaan 2,5%. Tällä hetkellä mennään 0%. Ja toisaalta vielä viimeiseksi käsitys siitä, milloin inflaatio alkaa kiihtymään, kun työttömyysaste laskee, niin se on myös pudonnut, että työttömyysaste voi pudota tosi paljon alaspäin, niin sanottu Philipsin käyrä ei toimi. Niin mitä, Marianne, mitä nämä kertoo sulle ja mitä nämä toisaalta pitäisi kertoa osakesijoittajalle tulevaisuuden kuvasta? Joo, siis no on hyvä tuoda noin niinku muutos noissa numeroissa esiin, koska nämä on siis ihan valtavia muutoksia, etenkin siinä tasapainokorossa, siis ollaan nähty tosi suuri lasku. Ja no mitä tämä kertoo, niin tämä heijastelee sitä, että Fedi on nyt virallisesti tässä uudessa talousympäristössä, jossa meillä on vaimempi talouskasvu, matala inflaatio ja matala korkotaso. Ja sitten osakesijoittajan kannalta, jos ajatellaan pelkästään matalia korkoja, niin sehän tarkoittaa sitä, että tämä TINA-ilmiö on edelleen vahvasti läsnä. Eli kun on matalat korot taloudessa, niin silloin vaihtoehtoja osakemarkkinalle on vaikea löytää. Mutta sitten jos me ajatellaan kokonaisuutta ja ajatellaan myös sitä talouskasvua, niin kun ajatellaan, että talouskasvu hidastuu, niin silloinhan se tarkoittaa samalla sitä, että talouskasvukakku, sen kasvamin, se ei kasva enää samaa tahtia, mitä se on kasvanut aikaisemmin. Ja osakemarkkinalla kuitenkin pitkällä aikavälillä tuloskasvu riippuu talouskasvusta. Ja kun se talouskasvu hidastuu, niin silloin se polarisaatio osakemarkkinan hyvien yhtiöiden ja niiden huonompien yhtiöiden välillä kasvaa. Eli hyvät yhtiöt erottuu entistä paremmin, ne pystyy lohkaisemaan sitä kakusta suuremman osan ja sit huonoille yhtiöille jää vaan rippeet. Eli polarisaatio kasvaa todennäköisesti. Ja samaan aikaan sitten nämä hyvät yhtiöt, ne yleensä myös kasvaa hyvin vahvasti, niin niistä ollaan myös valmiit maksamaan aikaisempaa enemmän, sillä tulevista kassavirroista, jotka on siellä kaukana vasta tulevaisuudessa, niin kun se korkotaso on siellä lähempänä nollaan verrattuna aikaisempaan, niin se onkin paljon houkuttelevampaa myös tulevat kassavirrat. Joo, nimenomaan. Kasvuyhtiöt erottuvat.
kasvuyhtiöt erottautuvat hyväkseen. Marianne, yksi keskeinen teema kuitenkin myös viime vuosina on ollut tämä niin sanottu elvytysloukku, mistä sä oot myös kirjoittanut meidän Inderes.fi-sivustolle tosi paljon, niin mitä tämä tilanne näyttää nyt tämän elvytysloukun näkökulmasta? Tullaanko me ikinä sieltä pääsemään pois? No kyllä tämä nyt taas eilisen jälkeen näyttää entistä epätodennäköisemmältä, että me päästään pois. Eli ei se keskuspankkien elvytys, niin ei se nyt kaikin puolin ihan niin kuin mahtavan hyvä asiakaan ole, vaikka se voi sieltä päällisin puolin näyttää. Eli mun mielestä keskuspankit on vähän niin kuin tahtomattaankin joutunut tähän nykyiseen tilaan. Etenkin euroalueella niin meillä olisi pitänyt nähdä talouspoliittisia rakenteellisia uudistuksia, mutta ne on pitkälti jäänyt loistamaan poissaolollaan ja sitten se on aiheuttanut sen, että jotkut taloudet on aika heikossa kunnossa ja niiden pitkän aikavälin kasvunäkymä on todella heikko. Ja koska jonkin verran on vielä riskiä markkinalla, niin sitten näitä tiettyjen esimerkiksi Etelä-Euroopan maiden valtionvelkakorkoja on lähdetty hinnoittelemaan korkeammalle ja keskuspankki on sitten pitänyt tulla apuun, niin kuin ollaan nähty, aloittaa velkakirjaostot ja tuoda se auttava käsi sinne markkinalle. Ja tuskin tähän oltaisiin lähetty, koska pitäisi olla niin kuin itsenäinen rahapolitiikka, eli pitkin hampain on jouduttu tätä elvytystä osittain lähteä tekemään. Ja nyt kun me ollaan tämmöisessä vahvan elvyttävässä tilanteessa, niin mitä enemmän sitä elvytyskuoppaa kaivetaan, niin kyllähän sieltä nousu on sitten entistä vaikeampaa. Eli valtava shokki olisi markkinoille, jos alettaisiin puhumaan rahapolitiikan kiristämisestä. Ja tällä hetkellä tosiaan näyttää, että tulevaisuudessa ei näillä tiedoilla sitä hirveästi olla kiristämässä. No ei. Fedin omissa ennusteissa, mitkä keskiviikkona tehtiin, niin ei nähty tälle ja ensi vuodelle koronnostoja ja ensi kokouksessa sitten päivitetään ennusteet vuodelle 2023 ja tuskin sielläkään nyt hirveän radikaaleja liikkeitä nähdään. Marianne, hei, kiitos näistä kommenteista. Lopetetaan tähän ja toivotellaan paitsi sulle hyvää viikonloppua sinne Turkuun, niin kaikille myös kuulijoille. Kiitos ja kivaa viikonloppua.